Noniin, Okei, anna mennä, anna kyllä. mennä. Mhm. Tykkään. Alku on hyvä. Nyt se lähtee. Lähtee kyllä. Joo, lähtee kunnolla ylöspäin. Mut loppu on kyllä lyhyen. Siis ei lähtenyt, ei siis lähti tähän puoleen. Lähti vähän kuin, sanotaan ihan kuin Linnanmäen Space Shotti laite. Lähtis ensi, mut se jäisi niinku reilusti alle puoleen väliin sitä sen matkaa. Täytyis ihan täysin kyllä. Ei mitään, ei mitään. Siis mukava sinapin maku. Se lähti nousee tähän Glyvarin tunnelin niinku alkupäähän silleen, että mä ajattelin, että nyt niinku otetaan istuinojasta kiinni ja nautitaan, mut sit se tyssäs heti. Se palasi saman tien alas ja nyt se on kokonaan pois. Dodits. Hei, hyvä kokemus. Kiitos kaikille. Ruikun lattati Kange Senap, se on värskus. Siitä tsukattiin.